toiseen suuntaan. Hyvä. Sä olette paljon edistynyt. Ja tulet tänne suuntaan helpompi, mutta... Siinä on ehkä pieni loiva alamäki tai jotain. Uudestaan vaan. En mä opi tää ikinä. Sulla menee hyvin. Ota vaan rauhallisesti. Kokeile vähän hidasta ja ottaa enemmän tukea. Ota vähän enemmän tukea ja hidasta vähän, että älä yritä liikaa kiihdyttää.